Tervetuloa tähän videoon. Nyt käsittelemme mitä tapahtuisi jos kaikki, kyllä, kaikki ihmiset katoaisivat maapallolta. Voidaan ensin jo kuvitella, että ei menisi päivääkään, kun jotkut eläimet kuolisivat nälkään ja hoidon puutteeseen. Suunnilleen viikon päästä katoamisesta kotieläimet alkaisivat kuolemaan nälkään. Kuitenkin esimerkiksi suuret koirat saattaisivat selvitä saalistamalla muita eläimiä ja ehkä laumoittumalla muiden koirien kanssa. Vuoden päästä katoamisesta kaupungit alkaisivat romahtaa, sudet palaisivat useille paikoille. 10 vuoden päästä kaupungit olisivat lähes metsää. Kauppojen tuotteet pilalla. 100 vuoden päästä Eiffel-torni romahtaisi ja muut vanhat ja korkeat rakennukset. Kadut olisivat täynnä pölyä ja puut saattavat syttyä palamaan, aiheuttaen massiivisen metsäpalon. Tosin tällaisia metsäpaloja ei voitaisi sammuttaa, sillä ihmisiä ei ole maapallolla enää. Kukas nyt sammuttaa ne palot? 1000 vuoden päästä maailma olisikin jo pysyvästi muuttunut. Enää ei olisi lähes mitään todisteita ihmisten olemassaolosta, ellei Egyptin faaraoiden muistoksi rakennetut temppelit ole silloin vielä ehjiä. Ja tietenkin ne roskat siellä vesien pohjissa. 10 000 vuoden päästä, ilman hoitoa, temppelit romahtavat ja vanhatkin ja kestävät rautapatsaat rikkoutuvat pieniksi palasiksi. Ei todellakaan hyvä asia. 1 000 000 vuoden päästä ei ihmisistä olisi enää yhtikäs mitään todisteita paitsi Voyager 1 ja Voyager 2 luotaimet avaruudessa, jotka ovat jo kaukana. Kiitos kun katsoit videon loppuun. Tavoitteena 1000 tilaajaa. Tykkää videosta ja tilaa kanavani, jos tämä oli mielenkiintoista. Kommentoida saa. Bye bye.